No niin, nyt aloitamme puheosuuden ja sen aloittaa Heli Kavato. No niin, hyvät naiset ja herrat ja metsäalan ihmiset, tervetuloa Metsäenergiapäivän ja Hakelaitoksen avajaisiin. Hyvät Metsäenergiapäivän osanottajat, minulla on mieluisa tehtävä Okkasäätiön puolesta olla luovuttamassa Varsinais-Suomen maaseutuoppilaitokselle ympäristösertifikaattia. Sertifikaatteja on Suomessa säätiö tähän mennessä myöntänyt 28 ja tälle oppilaitokselle myönnettävä sertifikaatti on järjestyksessään numero 27. Ennen kuin tämä sertifikaatti luovutetaan, niin haluaisin ihan muutamalla sanalla lausua tällaista sertifioinnista ja tämän sertifioinnin taustasta. Kestävää kehitystä voidaan hyvällä syyllä pitää ihmiskunnan suurimpana oppimisen haasteena. Siihen liittyy osaamisen lisäksi ottaa huomioon ilmastonmuutoksen, kasvavan luonnonvarojen kulutuksen, monimuotoisuuden kaventumisen, kehityskysymysten ja kansallisten sosiaalisten kysymysten tuomat haasteet. Kestävä kehitys on noussut nopeasti myös yhdeksi tärkeimmistä työelämän osaamistarpeista ammattialasta riippumatta. Siten kestävää kehitystä voidaan pitää oleellisena osana ammatillisen koulutuksen laatua. Luonnonvara- ja ympäristöala kulkee suunnannäyttäjänä ammatillisen koulutuksen kestävän kehityksen asioissa. Maatilatalouden koulutuksen kehittämistrategian mukaan jokaisella alan oppilaitoksella tulee olla toimiva ympäristö- ja laatujärjestelmä. Opetushallituksen tavoitteena on, että kaikki alan oppilaitokset saavat ympäristösertifikaatin. Tavoitteena on myös luonto- ja ympäristöalan oppilaitoksista muodostuisi alueensa ympäristöosaamisen ja kestävän kehityksen resurssikeskuksia. Luonnonvara- ja ympäristöalan edelläkävijän roolille on vahvat perusteet. Luonnonvarojen kestävä käyttö on ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta ratkaisevaa. Alalla on paljon juuri sitä tietoa ja osaamista, joka nykymaailman ihmisiltä on katoamassa, kuten kykyä elää sopusoinnussa luonnon kanssa. Alan oppilaitokset ovat keskiössä tämän tärkeän kulttuuriperinnön säilyttämisessä ja siirtämisessä uusille sukupolville. Samalla oppilaitokset voivat olla luomassa uusia kestävän tulevaisuuden ratkaisuja esimerkiksi energiatuotannon alueella. Tämän ympäristösertifioinnin tavoitteena on tarjota kouluille ja oppilaitoksille työvälineitä kestävän kehityksen sisällyttämiseen pysyväksi osaksi kaikkea toimintaa. Ammatillisen koulutuksen osalta oleellista on, että laadukkaan opetuksen lisäksi myös oppilaitoksen omat oppimisympäristöt, kuten opetusmaatilat ja opetuspuutarhat, toimivat malliesimerkkeinä kestävän kehityksen mukaisesta tuotannosta. Sertifikaatin saaminen, täällä puhuttiin edellisessä puheenvuorossa asioista, jotka ovat simppelejä. Tämän sertifikaatin saaminen, se ei ole simppeli tehtävä, vaan sen saamiseksi pitää ponnistella useampia vuosia. Ja oppilaitoksen pitää tehdä itsearviointi, jonka lisäksi erityisen koulutuksen saanut pätevä auditoija suorittaa oppilaitoksessa niin sanotun ulkoisen arvioinnin. Varsinais-Suomen maaseutuoppilaitoksessa auditoija tarkasti Tuorlan ja Paimion yksiköt haastatellen henkilöstöä ja opiskelijoita sekä tutustui tiloihin, dokumentteihin ja toimintaan. Arvioinnin perusteella todettiin, että oppilaitoksen toiminta täyttää kriteerien vaatimukset. Tähän voi lisätä, että erittäin hyvin. Sertifikaatin ylläpito edellyttää jatkuvaa parantamista, jonka toteutumista arvioidaan uudelleen 3 vuoden kuluttua sertifikaatin myöntämisestä tapahtuvassa auditoinnissa. Tässä yhteydessä haluan mainita myös sen, että säätiömme on parhaillaan uudistamassa tätä sertifiointijärjestelmää kestävän kehityksen sertifioinniksi. Mä toin tänne joitakin esitteitä, joista käy ilmi ja jossa kuvataan, missä tässä kestävän kehityksen sertifioinnissa on kysymys. Siinä tarkastellaan näiden ympäristöasioiden lisäksi muun muassa sosiaalisen ja kulttuurisen kestävyyden osa-alueita.
Mutta tietysti voidaan todeta, että näilläkin osa-alueilla luonnonvara- ja ympäristöalan oppilaitoksilla on suuria vahvuuksia. Lopuksi haluan tässä yhteydessä onnitella maaseutuoppilaitosta tästä hienosta saavutuksesta ja pyydän nyt sitten henkilöitä, jotka edustavat ottamaan vastaan tämän sertifikaatin. Kukkia mä en avaa, koska nämä saattaa jäätyä. Jos mä luen, mitä tässä taulussa sanotaan. Oppilaitosten ympäristösertifikaatti on myönnetty Varsinais-Suomen maaseutuoppilaitokselle. Okkasäätiön hallitus todistaa, että oppilaitos on arvioitu ja sen on todettu täyttävän koulujen ja oppilaitosten ympäristökriteerit. Tämä on myönnetty 10. kesäkuuta ja tämä on voimassa 10. kesäkuuta vuoteen 2012. Ja tämä on siis järjestyksessä numero 27. Toivottavasti tämä on sellaisella paikalla, että läsnäolijat voi tätä joskus käydä katsomassa. Tässä sitä ei oikein pitkälle se ei näy, niin luovutan tässä nyt sitten suora aurinko sen verran tuossa killittää, että kenelle mä saan tämän antaa. Onneksi on. Kiitos. Ei mitään, aivan ymmärrettävää. Kiitoksia. Muutama sana vielä. Noin. Eli en pidä mitään puhetta tässä, mutta kiitän nyt ensinnäkin Okkasäätiötä tästä meille myöntämästään ympäristösertifikaatista ja siitä tuesta, mitä sieltä on annettu, että me ollaan tämän saatu aikaiseksi. Eli monen vuoden ajan monenlaista apua ja tukea tähän tekemiseen. Ja sitten myös kiitän meidän koko henkilökuntaa ja opiskelijoita ja johtoa, koska kaikkien yhteistä panosta tähän on tarvittu. Että tähän ei mikään pienen ryhmän tekemisellä ei päästä. Ja lisäksi myös sitten vielä luonto- ja ympäristöalan opiskelijoille myös erityiskiitos siitä, että aika paljon heidän työtään on tässä tarvittu. He on tehneet erinäisiä ohjeita ja myös vähän kouluttaneet näitä ympäristöasioita täällä oppilaitoksessa. Ja se, mitä tämä nyt uskon, että kannustaa ja mitä vaaditaan tätä jatkuvaa parantamista, että tähän ei jäädä, vaan tästä pitää vielä vähän eteenpäin kehittää meidän ympäristöasioita. Ja sitten vielä voisi sanoa, että ehkä nyt tämmöisenä huipennuksena tälle vuodelle näissä ympäristöasioissa voi tosiaan pitää tätä nyt tämän metsäkoulun metsäenergian käyttöönottoa, mitä tässä tänään juhlitaan. Että kiitos.